Tervetuloa kaikille Val täällä ja tässä on Call of Duty United Offensive. Ensimmäisen pelin lisäli. Ja tänään jutellaanpa vähän jotain tästä kyseisestä tasosta, mikä on. Tämä on pommikone. Tämä on englantilaisen sotilaan silmin. Tämä on periaatteessa pitkä tykkiosio. Ja sitten yleensä FPS-peleissä on ollut tällainen pieni musta merkki nämä tykkiosiot, koska ne yleensä on tehty todella persaukisesti ja huonosti. Mutta tämä ei, tämä on yksi niistä harvoista, mistä mikä on kohtalaisen hyvä. Sen takia, koska A, tässä on todella hyvä tunnelma. Ja B, me ollaan saatana B-17 lentokoneessa toisen maailmansodan aikana. Fiktiivinen asetelma kyllä, mutta silti olet B-17 koneessa. Niin on mulle joku semmonen uuden aikaisia FPS-pelejä, joku semmonen tykkitilaosio, missä olisi ollut tällainen samanlainen tunnelma. Jos me saan nyt tän äänin balansoitua oikein, niin kuunnelkaa vaikka tota äänimaailmaa tässä. Moottorit jyrisee, kuuluu flakkanunat just nyt. Sitten vielä vähän lisää. Vaikka ääninäyttely ei ollutkaan se kaikista parhaa just silloin, kun tää oli tehty. Milloin tää oli tehty? Oli sitä joskus 2000-luvun puolella. No tässä lukee 0304, mutta se saattaa olla sen takia, koska tää Deluxe Edition on varmaan painettu siinä välissä. Ei kun 03. Joo, 0304. Laitettu tämä. Se on kuitenkin siinä 2000-luvun alkupuolella. Elikkä nyt. Mitä sitten kauan tästä nyt on? Jos se on 2012, niin se on lähinnä sitä, mitä 8 vuotta vanhaa. Silti helvetin hauska. Joo, 9 vuotta vanhaa. No mitäs mä nyt taas puhuinkaan? Mä nyt aloin sekoilemaan taas. Joo, tykkipeliosiot. Kuten olin sanomassa, joissain peleissä on tehty kohtalaisen huonosti. Yksi näistä esimerkkeistä voidaan pitää nyt Duke Nukem Forever, ja siinä on kohtalaisen laiskasti tehtyjä tykkiosioita suurimmilta osin varmaan sen takia, koska sitä peli oli vielä silloin, kun se julkaistiin. Gearbox Software päätti, että pistetään nyt kaikki roskat kasaan ja pistetään se myyntiin, niin se oli vielä silloinkin, kun he alkoivat pistämään sitä pakettiin, niin se oli silloin vieläkin puoliksi tehty. Ja selittää sen kohtalaisen pitkät tykkiosat, mitkä on kohtalaisen laiskoja. Sitten muissakin peleissä, mitä on. Sitten mä oon nyt nähnyt videoita, mä en oo kyllä pelannut mitenkään erityisen paljon. Se on tosiaan sen takia, koska mulla ei oo kyseisiä pelejä kokoelmassa. On sellaisia pelejä, mitkä tekee tän tykki tilaosion niin surkeasti. Periaatteessa niissä ei ole sellaista mitään muuta tunnelmaa, kun ajetaan vaan pienellä kadulla, saatana. Ja räiskitään jollain sattumanvaraisella aseella sitten kaikkia, jotka yrittää ampua sinua. Suurimmilta osin sellaisissa maisemissa, mitkä eivät kyllä tunnu yhtään mielenkiintoisilta tai sellaisilta, että ne antaisivat sellaista tällaista kunnon taistelun tunnelmaa. Saattaa olla joissakin peleissä sellaisia täysin räjäytettyjä rakennuksia ja sellaisia, missä on helvetin isoja reikä. Muutamia metalliroskapaloja siellä täällä ja vanhoista tankeista jotain muuta sinne päin. Mutta kun aloin taas sönköttämään asiasta, tämä on yksi niistä Call of Duty United Offensivein tämä englantilaisen sotilaan ensimmäinen kartta, mikä on tämä pommikone B-17. Tämä on yksi minun mielestäni parhaimmista tällaisista tykkisessioista. Tai nyt tästä vähän lisää. Se, että ollaan toisessa maailmansodassa B-17 koneessa ja sitten vaikka tää onkin kyllä kohtalaisen skriptattu silloin, kun pelit oli vielä sellaisia
pelit on vieläkin sellaisia kohtaloja kovin skriptattuja, mutta silti tää antaa sellaisen kunnon tunnelman äänimaailmasta ja kaikista muusta ja sitten ympäristöstä. Me ollaan justiinsa nyt ollaanko me nyt Valtameren yllä, mä en muista, että kumman Valtameren yllä nyt ollaan. Kuitenkin ollaan Valtameren yllä menossa pommittamaan yhtä Natsi-Saksan tehdashaluetta, mikä on pistetty kasaan Hollantiin. Ja tässä matkalla jo otettiin pienen flak-pommituksen ja sitten saatiin vähän Messerschmitt-laivueita perään. Ja tämä on nyt tässä kohtaa tällainen kohtalaisen rauhallinen osio. Tämä on rauhallinen osio. Vaikka on minkä tahansa vaikeustaso, niin tää on silti se rauhallisin osio sitten, kun se kunnolla repäsee, mikä on jossain tossa. Onko se vähän ennen 8 minuutin edes? Taisin jossain 8 minuutin paikalla. Joo, ja mä tossa vahingossa nirhasin mä kaveripommikonetta lentejä vähän. Ärsyynty mulle siitä. Joo, mitäs? Mihin mä nyt taas jäin? Mä unohin kokonaan kerran, kun tausta ääni taas räpisee kauan. Ja se olikin just tässä se kohtaa, että se tuli tauko. Se ei oo paljon tällaisia hyviä tauko. Tää on nyt, mitä sä nyt sanoisin taas? Mitä hajoin? Ja nytten nuo Spitfire-hävittäjät, mikä on vahtaamassa näitä pomminkoneita nyt tästä alkumatkalta lähtee takas kotiin päin. Bensiini loppuu. Eli se on vähän flak-pommitusta ja sitten tässä vaiheessa nyt pitäisi keksiä ehkä jotain muuta sanottavaa, kun mä oon pelättänyt vasta sellaisen puolet tästä videosta melkein. Mitä mä nyt olinkaan taas selittämässä? Mä unohin jo. Tykkipeliosiot. Niin, tykkipeliosiot olisi kohtalaisen laiska tapa pistää sisältöä peliin. Riippuu vähän siitä, tehdäänkö se oikein. Niin kuten mä varmaan vertaisin, mutta kertaan toistelen taas itseäni. Tää on yksi niistä parhaimmista tykkipeliosioista, mitä mä oon pelannut. Lopulta sellaisia kohtalaisen laiskasta tehtyjä. Muutamia sellaisia, mitkä on kohtalaisen samalla tasolla. Mutta silti se vähän niin ja näin. Joo. Mitäs nyt sitten lisää? Puhuttiin vähän tykkipeliosioista ja mitäs sitten? Puhutaan vaikka nyt ihan tähän videoon. Mä en tiedä, että kummalle kanavalle pistän tämän videon tässä. Puhutaan vähän siitä, että kaikista niistä, oliko se 2 videota, mitä mä oon tehnyt tolleen Suomen COD-kanavalle. Yksi niistä oli Call of Duty World War Nazi Zombies tasoja ja toinen oli ensimmäisen Call of Duty -kampanjapelistä pieni pala. Niin. Mennyt kohtalaisen hyvin. Niissä on pienen mainostamisen jälkeen Warren kohdalla, niin mulla on tullut sellainen siihen, mitä sä oot kattomalta katsoen vähän päälle. Sitten siihen COD-1 kampanjaan, niin mitäs siinä nyt onkaan? 500 vähän päälle. Se on aika hyvin. Mä ihan ihmettelenkin, että niin katsoisiko ihmiset tätä, vai onko se nyt vaan kiinnostuneet siitä perhana Black Opsista tai Modern Warfareista tai mitä mukaan niiden Call of Duty-pelejä on. Mitä on tullut kohtalaisen liikaa nyt. No ihme. Se on aika kiva nähdä, että ihmiset silti tykkää katsoa tätä alkuperäistä. Koska suurin tos. Mä luulen, että kaikki, jotka on katsoneet videota, on pelanneet tätä. Tämä on nyt, tässä on yksi niistä parhaimmista tunnelmista, niin
mitä ei missään muussa Call of Duty-peleissä ole. World of War on siinä, ja siinä ei sitten pitäisi ehkä pelata sitten jotain muuta niistä Call of Duty-peleistä, jos mä nyt mahdan saada niitä kokoelmaa. Mä aion pelata varmaan vaan niitä, mitkä liittyy tähän toiseen maailmansotaan, koska nää on vähän... Näissä on se parhain tunnelma. Ja mä taas taisin sekoilla asiassa. Niin on hyvä tietää, että sun korkeudella on tykätty näistä videoista. Tai joissakin niissä on pieniä dislikeja. Se varmaan sitten on tietyn kodi on, että saa näin ymmärrä hyvän päälle mitään. Ja sitten ne on, jotka eivät edes tiedä, mistä puhutaan. Ja sitten jotkut, jotka on niin diehard-faneja niistä uudemmista, mitkä ei, jotka luulee, että tää on niinku paskapeli. Vitut. Mä taisin muistaakseni jossain kommenteissani sanoa, että he eivät ymmärrä hyvän päälle mitään sen, mistä ees vaikka ketsuppia saadaan tuolla raakaan nautan sisäfileeseensä. Pippuri, musta pippuri kermakastikin ja pikkasen peruuttaisiin mukaan sanoen. Tää on sekoisia asiassa. Mä olen puhunut kulinaariin sitten asioista tässä välissä. Jotain täyttää omalla kanavalla, kun tää on niin sekopäinen kommentari. Mutta! Ja sit mä oon mun kanavalla on nyt semmonen... Mitä sata... Se oli yhdessä välissä 103. Nyt se taitaa olla jossain sadan... Onko se 120 jossain välissä? Katsotaan vaan äkkiä tästä. Onko se... Ei kun se on nyt 100... Se on 136. Tämä on suuri on nyt ne uudemmat tilaajat on tullut siitä Suomen kodkanalta, jotka on kattonut tätä videota. Kiitos heille siitä! Kiva tietää, että saa vähän katsoja, joku tykkää näistä videoista. Sitten vielä kiitoksia kaikille muillekin, jotka on olleet apuna tässä kanavan paikallaan pitämisestä. Tässä alkaa tullakin tää pikkasen vähän hektisempi osi. Lentokoneita kaikkialle ja hirveä meluja. Mä huomata sen, että vaikka tämä on tolla, oliks se nyt... Tässä on... Mitä tässä oli? Onko tässä 4 vai 5 vaikeusta? Se on tää taisi olla 2. Elikkä tää on jossain siinä keskitasolla. Joo, tää on jossain siinä keskitasolla. Niin kattokaapas vähän tota lentokoneen gradienttivahinkokarttaa. Tuo on kohtalaisen normaalia. Se on kohtalaisen normaalia, vaikka nyt toi vasemmanpuoleinen ja oikeanpuoleinen peräpakain on ottanut pientä osumaa. Se on silti kohtalaisen normaalia, kun pelaa tällä regulaari vaikeustasolla. Ja silti se saattaa tuntua vähän pahemmaksi. Riippuen siitä, että miten hyvin osaat ampua. Tää ei oo mitään sellaista, kun ollaan lentokoneessa ja luotien pitää jotenkin osua siihen kohteeseen, niin ei ole sitä suoraan osua. Huomaat, että ne vähän joutuu, välillä joutuu treissaamaan niitä kuteja eteenpäin. Niin, että saisi osuttua. Nyt taas alkoi pätkimään tää mun puhe. Mun ääni alkaa menemään taas. Jotenka. Tässä taitaa tulla jossain välissä pieni paussi. Ja tuossa tulee se pieni paussi, kun me soitettiin justiinsa siinä välissä. Se on justiinsa aika hyvin kerran, kun siinä oli vaan muutama minuutti sitten peliaikaa enää jäljellä. Jotenka. Mitäs nyt tähän loppuun vielä? Joku semmonen nopea, yksinkertainen, epäselvä selitys jostakin sattumanvaraisesta asiasta. Mainostaa nyt vaikka meidän video tässä välissä. Nyt on tehnyt loppuun meidän Minecraftin customin kartan meidän kaverin kanssa. Se pitäisi löytyä sieltä videoiden näistä soittolistoista. The Emperor of Ainopia. Nyt katsoo ne kaikki niistä ja sitten se viimeinen osa siitä. Mikä on periaatteessa menee niin, että minä otan ja räjäytetään.
suuri osa siitä ylämaakartasta. Sitten tossa oli se kuulittelu se pieni äänen, niin siinä oli se pian paussi, kun mulle soitettiin jää puhumaan siitä kuulittuja puhelua. Periaatteessa tai opiskeluun liittyen. Ja nyt tässä toivotaan kohta sitten loppua se video, se on jossain puolitoista tuntia jälkeen. Ei voi enemmänkin 18, sori. 18 minuuttia video loppu, mä en ennen sitä. Mitä sanomassa taas? Niin se, mitä videoita on. Niin se Minecraft-video, sitten mut löytyy kaikkia muutakin. Randomi viikko, sitten Aliens vs. Predator 2, mikä on yksi niistä sarjoista, millä mä aloitin tämän kanavan. Sitten siellä pitäisi olla muutama huonosti persauksista tehty Oblivion-video. Pitäisi ehkä sitten jollain päin varmaan yrittää sitten jatkaa sitä, vaikka se onkin saatanan tylsä. Yritin tehdä hauskaa juttua siitä, että yritin näytellä sitä yrkkihahmoa, mikä minulla on se puolesta jollain perhana. Sulkijalta Clint Eastwoodin imitaattorilla. Aika hauska kuulosta kyllä. Ainakin mun mielestä en ole ihan varma, että te saatte siitä. Ja sitten joissakin niissä videoissa se äänenlaatu on kohtalaisen pieni. Sielläkin kun käytin sitä vanhaa Audacityn ohjelmaa sen. Ja sitten betaa. Muistaaks sitten julkaistu, tai sitten se oli julkaistu, mutta mä en vaan viittinyt käyttää sitä. Joo, ja sitten nuo... Mitäs muuta videoita on? Tää loppuukin varmaan kohta tässä. Sitten tän lisäksi saattaa tulla ehkä lisää Dayseta videoita. Vähän riippuu siitä, milloin mä jaksan pelata sitä lisää. Ja tallennettua sitten. Ja sitten Call of Duty ja todennäköisesti joku muu kanava tai sitten Suomen kodkan päälle liippuu siitä, että mihin pitää laittaa. Ja sitten vähän riippuu siitä, miten pystyy editoimaan ennen kerran tämänkin tallentamisessa. Oli pieniä ongelmia kerran, kun ensimmäisen kerran kun mä tallensin, niin ääntä ei tallentunut. Mutta piti sitten pestää Playcloven kautta niin, että sitten tallentaa eri äänitiedosta sitten sen lisäksi. Mutta video loppuukin nytten sitten kohtelaisin piakkoin kerran kun lentokone hajoaa kahtia. Ja video sitten loppuu tähän. Kiitos, että katsoitte. Ja sitten lisää videoita tulee. Subatkaa kanava, laittakaa tykkäyksiä, laittakaa kommentteja. Siinä kaikki tältä erää. Kiitos ja kuulemiin.